Joo, sinne lähti tosiaan niin E-Ville verkkokauppa niin tukemaan minun elämäntapaa muutosta ja ne laittoi mulle tämmösen. Eli tietähän paljastuu polkupyörä paketista, eli Fat Bike, ja pitääpä lähteä nyt kassalle. Iso kiitos E-Villelle, että siinä on kyllä hyödyllinen vähe itselle. Että aloitin tämän liikunnan, niin elämäntapaa muutoksen, niin tämä on hyvä tuki siihen, yksi urheilu, tuommoinen liikuntaharrastus lisse. Joo, ja aika lailla on kaikki nuo vaihteista, että nuo on laitettu palaamisen, että satulan kiinnitys, rengas, ohjaus, kahvan laitan seuraava. Sitten tullaan kaikki työkalut ja 6-3 avaimet sun muut tullaan mukana, että aika helppo homma kuitenkin niin sitten kasata tämä. No niin, siinä on sitten lokaasuojio, lukko, löytyy pumppa, eli kaikki tarvittu, mitä tähän tarvii. Pyörä, ja siellähän tämä on nyt. Tämä on kasattu tämä Fatbike, ja siinä on 27 vaihetta täysin ousitettu pyörä, ja tämähän on teräsuunkun, että ne sanoo mulle siltä, että se on teräsuunkun, että se tämän painohan oli jossain 30 kilon piirissä, mutta minä sanoin, että minua se ei haettu, että meikäläistä ei haettu, että kun tässä kuntoilumielessä olla, niin ei ole mitään merkitystä mulle, että paljonko tämä pyörä painaa. Ja tämähän on 500 hintaluokan pyörä, että se tulee just siinä, että sitten jos kevyt runkoinen pyörä, niin ne rupeaa sitten maksamaan tonnia tai enempää, että mutta tällä sitä kuule ihmiset vejellään nyt sitten meneillään. Eihän sinne aata kun lähtee nyt testailemaan, että mitenkä se toimii. Hyvin kyllä rulloja. Hyvin rulloja. Vaihteet toimii, jarrut toimii. Että ei voi valittaa. Hyvin on matka taittunut. Tässä nyt mennään pikku maastotietä ja minä ajan tästä parturiin. Tästä tullut semmonen 4 kilometrin lenkki suuntaan, että 8 kilometriä tullut niinku ohi menne ja hyvää liikuntaa. Ja matka jatkuu. 4,2 kilometriä vielä takaisin postin kautta ajetta, ja tässä on nyt mäki, niin otetaan tähän. Niin. Otetaan tulla raskalla vaihteella niin vetoo tähän. Hyvin se ottaa kyllä jalakko pyörällä. Juoksun rinnalla hyvää liikuntamuoto. Joo. Se on fillarilla heitetty. Kellon laiton tuohon vielä ja lukoon laiton tuonne. Siinä tuli pieni 8 kilometrin lenkki ja pieni 500 kaloria meni ja kuluni. Ja erittäin tyytyväinen on kyllä tähän pyörään. Että iso kiitos E-Villelle. Että kovalla käytöllä tullaan varmaan olemaan, että sillä sitä painella ihmiset kuule menemään ja näin, ja kuntoilu on, jos se piristää miestä kuin miestä, ja miksei naistakin. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.